Joo. Target care. Täällä pitää olla top tier. Kyllä. Yksi esiin pitää olla. Joku sanoi, että se on top tier. Näkyy. Sillain me pikkasen Dragunovi tekee 7, kun meillä mä katsoin, että miten tätä peliä pelataan. Mä katsoin, että tää on joku JD siellä, mä oon vettänyt toivonauksen Dragunoville. Se on varmaan hyvä aamu pikata. Mä en tiedä pelasin Johnny, mutta kyllä mä silti hävisin. Tää on vain character, kun sä pelaat GG:ssäkin Johnny. Niin. Hui! Oi vittu! Niin nyt mä pikkaan kaikkien hahmot, joilla on aurinkolasit päässä. Kyllä. Solilla on tuonne tästä aurinkolasit Dragunovilla. Ei vittu, mä yritin hypätä siihen sillä, että menisi just sen yli, mutta ei pysty. Tää on vähän hankala tuo. Ai niin. Mä väittäisin, että tierlist kyllä valehtina. Toi Hoits on niinku top 1. Mä veikkaan, että Base on vaan top 1. Mä vaan bottom tier. Okei, I'm being outplayed here. Onks nyt Fraud Detection tulee? Fraud Detection. Mä tykkään, että se on V-llä warning. Kyllä se taitaa olla tupla V. Oh. Mä katsoin, että tuossa luki vaping. Vuoden vertainen. Hetken, onks toisen superhitti saa lentää? Tässä on kai erikseen niinku skilli ja superi, koska toi ei ollut se. Okei. Uskallanko mä kysyä, mikä sun superhitti on? Oi vittu, mä luulin, että se menisi ylitte. Nice. Joo. Se on tommonen redirecti. Niin mä ajattelin, että se ei silti niinku mennyt ylitte, kun se tuli kuitenkin tietyssä kulmassa aina alaspäin. Se kääntää sen kulman. Niin, mutta että se oli just sopivassa kohdassa. Outplayed. No, oli kyllä. Oi vittu, oi. Tää on paha. Nyt on headsotti tilanne, tää on niinku hankala. Tää. Let's go Nyman! Go Nyman! Okei. Evo moment. Kato heti kun heittää vähän Evo momenttiin. Oi vittu. Se on paha, kun tää hahmo ei hyppää yhtä korkealle, niin se on vaikee ai vittu. Pikkusen liian myöhään hyppäsin. Nyt on paha. Joo, Mitä? Miks? No. Ei. Count 7. Mikä? Oh no! Mikä tapa? En näkemä, mitä se vaan aktivoi. Mä vaan painan dive. Mäkin huomasin. GGs.